Dydydydydydy. Tervetuloa jälleen keskusteluohjelmamme pariin. Meillä on tänään täällä studiossa erittäin mielenkiintoisen järjestön puheenjohtaja. Tervetuloa herra luonnonvihaajien puheenjohtaja. Kiitos. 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 Onko tämä vesi varmasti riistetty Kenian kuivista järvistä? Mistä tämä vesi on? Minä en ole ihan varma. Ja näköjään se on ihan meidän studiomme Mitä? Putkivettä. En suostu juomaan sitä. Ei missään nimessä. Hyvä on kuinka te kiinnostuitte luonnon vihaamisesta? Luonnon vihaamisesta. No, minä luin erään artikkelin. Hyvä on. Te olette katkoneet kukkia. Hyvä. Näin sitä. Joo. Niin, halusitteko kysyä jotain? Kyllä. Mitä teidän arkielämäänne kuuluu? Millä eri tavoilla te kulutatte luontoa? No, minä pyrin kuluttamaan mahdollisimman paljon energiaa ja luonnonvaroja. Niin. Esimerkiksi tämä hattu. Tämä on uusin tiedemiestemme oivallus. Katsokaa. Tämä osa tungetaan pistorasiaan, minkä jälkeen se latautuu. Siellä on akku! Ja sitten, kun se on latautunut, se laitetaan päähän. Ja täällä on näitä johtoja. Ja niiden avulla se kuluttaa energiaa. Sitten kun tähän syttyy punainen valo, se tarkoittaa, että akku on loppu. Sitten se tungetaan pistorasiaan taas. Ja se latautuu. Ja taas kuluttaa energiaa. Niin, tämä on aivan mainio keksintö, tämä hattu. Erittäin mielenkiintoista. Minkälaisia energiamuotoja te kulutatte mieluiten? Lämpövoimaloissa tuotettuja, niistäkin mieluusti öljyllä ja kivihiilellä. Minä ostan vain öljyllä ja kivihiilellä valmistettua energiaa. Sillä se kuluttaa ja saastuttaa ympäristöä eniten ylivoimaisesti. Kyllä sitä kannattaa ostaa. Kyllä tämän minä kerron teille kaikille. Mielenkiintoista. Entä ihan tällaiset tavalliset kotitalousjätteet, mitä te teette niille? Kotitalousjätteet. Niin. Siis minä kerään ongelmajätteet erikseen, koska ne voi viedä suojelluille metsäalueille ja kätken ne siellä levittelen ympäri maastoa. Mielenkiintoista. Entäpä ihan tavalliset vaikka ruokien muovikääreet, levittelettekö ne tekin ympäri? No ne voi levittää ihan lähimetsään. Niitä ei tarvitse kantaa metsien suojelualueelle. Sinne menee vain ongelmajätteet. Oikein mielenkiintoista. Meidän katsojamme kiinnostaisi, että onko teillä ihan arkielämän vinkkejä, että miten ihmiset voivat kuluttaa enemmän? Kyllä on! Minä kerron teille, katsojat, kuinka kuluttaa energiaa mahdollisimman tehokkaasti. Ensinnäkin jääkaappi. Jääkaappi on paras laite energian kuluttamiselle, sillä se kuluttaa muutenkin aika paljon. Jos teillä jääkaappi sattuu olemaan tyhjä, niin avatkaa se ihmeessä, sillä vaikka se ei olisikaan tyhjä, niin silloin voitte... mitä se ruoka siellä haittaa? Kaupasta saa lisää. Niin voitte avata sen jääkaapin, jolloin sinne menee lämmintä ilmaa. Ja jääkaapin tarkoitushan on viilentää, jolloin se käy suuremmalla teholla ja kuluttaa energiaa. Niin. Toinenkin jääkaappivihje on olemassa. Kuten huomaatte, jääkaappi on mainio laite energian kuluttamiseen, sillä sen avulla pystyy myös tekemään tämän toisen antamani neuvon. Eli siis avatkaa jääkaapin sisällä oleva pakastin. Silloin se viilentää jääkaappia, jolloin jääkaappi joutuu lämmittämään sitä jääkaapin sisältöä, jolloin sekä pakastin että jääkaappi kuluttavat enemmän energiaa. Niin. Ja kysyitte lisää näitä arkineuvoja. Minkälaisessa talossa te asutte? No, minä asun tällaisessa yksin valtavassa nelikerroksisessa talossa, koska se kuluttaa paljon energiaa. Siksi pidän tällaisesta talosta. Mutta kuitenkin, kun puhuitte tästä talosta, niin talo on jääkaapin rinnalla yksi parhaista tavoista kuluttaa energiaa. Laittakaa talouden lämmitys täysille, mutta sitten te huomaatte, että teille tulee kuuma.
Ja koska täällä on kuuma, niin tähän laitatte heti ilmastoinnin täysillä, jolloin teille tulee viileä. Teillä on sekä lämmitys että ilmastointi täysillä, olo on mukava ja kulutatte energiaa. Ja erittäin mielenkiintoista. Kiitos herra luonnonvihaajien puheenjohtaja. Anteeksi, saanko vielä jatkaa? Koska nämä olivat vasta arkineuvoja, kuinka kuluttaa energiaa, mutta tiedemiehemme ovat kehitelleet sellaisia laitteita, jotka on suunniteltu varta vasten energian kuluttamiseen. Kuten esimerkiksi tämä hattuni. Toinen laite, josta itse tykkään hyvin paljon, on sellainen hehkulamppu. Kyllä, nimenomaan hehkulamppu, ei mitään energiansäästölamppuja. Siis hehkulamppu, joka on päällystetty mustalla maalilla. Eli te voitte nukkua rauhassa, kun tämä hehkulamppu silti palaa siellä mustan maalin sisällä. Eikö olekin nerokasta? Aivan erittäin mielenkiintoista. Katsojat, te voitte saada lisää tietoa, jos olette kiinnostuneita luonnon vihaamisesta ja energian kuluttamisesta luonnonvihaajien nettisivuilta. Kyllä, vihaa luontoa, piste. En muista tunnusta. Se taitaa olla .fi. Ja muistakaa tekin jättää jääkaappinen ovi auki. Kyllä, Kiitos. kaikki. Palataan asiaan ensi viikolla. Tervetuloa taas tänne keskusteluohjelman pariin. Tänään meidän mielenkiintoinen vieraamme on hengittämisen maailmanmestari. Tervetuloa studioon Henkka Ilmonen. Kiitos paljon. Kuinka aikaisin, tai siis miten te siis alun perin kiinnostuitte hengittämisestä? Sitä on vähän vaikea sanoa, kun on kulunut jo niin paljon aikaa, että mä oon vaan hengitellyt ja laskenut. Mielenkiintoista. Oletteko te hengittämisen maailmanmestari, koska hengitätte eniten vai koska olette hengittäneet kaikista pisimpään? Sekä että kävin lääkärillä, siellä mitattiin keuhkotiedot, minulla on normaalia tilaimmat keuhkot, joten hengitän paljon enemmän ilmaa kuin muut. Te siis hengitätte paljon tehokkaammin kuin kaikki maailman muut ihmiset? Kyllä. Lasken sitä tälläkin hetkellä. Siis te olette laskeneet koko elämänne jokaisen hengenvedon? Joo. Erittäin mielenkiintoista. Kuinka se alkoi? Kun minä synnyin, äitini lähti laskemaan minun hengittämistä ja sitten 10-vuotiaana tuli kova totuus vastaanpäin kasvuun. Hän tuli ja sanoi, että nyt saat kyllä ihan itse laskea hengittämistä. Siitä lähtien olen itse laskenut hengityksiä. Mielenkiintoista. Kuinka monta hengenvetoa tähän mennessä olet? Vaikea sanoa, sinä menisi koko eli-ikään laskea nämä tukkikirjaimet. Hyvä on. Mitä te ajattelitte tehdä näillä tilastoilla myöhemmin? Siellä tulee varmaan hyvä perintö. Mielenkiintoista. Olin näkevinäni, että teistä oli juttu myös Guinnessin ennätysten kirjassa maailman hengittämisen maailmanmestarina. Oli, aivan. Tämä on äärimmäisen mielenkiintoista. Juokaa tekin vain vettä. Ei kiitos, hengitys voi pian laskussa takaisin. Avustajilla on erillinen vesipiste siellä pajamajan takana. Joo, toi lähempänä. No. Palatakseni asiaan. Miltä tulevaisuuden suunnitelmat näyttävät? Aina hengitellään vielä paljon ja lenkit on hyviä, siinä tulee hengitettyä paljon nopeammin, niin tulee isompi ennätys. Saatteko kenties valtiolta tukea tähän teidän ammattiinne? Ei tule mitään tukea, se on vähän ongelmallista, kun töissä pitää samaan aikaan laskea. No, kiitos tästä. Ole hyvä. Tässä tämän iltapäivän keskusteluohjelma. Palataan taas ensi viikolla. Tervetuloa jälleen ohjelmamme pariin. Tänään me lähdemme tekemään reportaasia maailman sosiaalisimmasta miehestä. Hän ei suostunut tulemaan vieraaksemme tänne studioon, joten menemme tapaamaan häntä hänen asuntoonsa. Tervetuloa katsojat tänne maailman sosiaalisimman miehen asuntoon. Hän ei vastannut ovikelloon, joten tulimme sisään. Etsitään hänet. Tuolla. Tämä on maailman sosiaalisimman miehen huone. Mennään haastattelemaan. Päivää. Tässä on mies, jolla on maailman eniten Facebook-kavereita. Hän on siis erittäin sosiaalinen. Hänellä on yli 10 000 kaveria Facebookissa. Katsokaa.
Hän on hyvin sosiaalinen. Tämä on nykyään erittäin tärkeä taito, että päivää. Haluaisin kysyä pari kysymystä. Kuinka teistä tuli näin sosiaalinen? Vai niin? No, oletteko te aina olleet näin ihmisläheinen? Hyvät katsojat, maailman sosiaalisin mies. Nähdään ensi viikolla uuden vierailijan parissa. Tervetuloa taas tänne studioon keskusteluohjelman pariin. Tänään mielenkiintoinen vieraamme on Matti Virtanen. Tervetuloa studioon, Matti. Kiitos, kiitos. Matti, mitä te teette elämässänne? No, mä käyn pihviä tuossa lähikioskilla. Hyvä on. No, katsojia kiinnostaa, että minkälainen koulutus teillä on? Peruskoulu ja lukio. Minkä ikäinen te olettekaan? 38,5 vuotta. Hyvä on. Mistä te olette kotoisin, Matti? Vantaaltahan mä tuun. Entä minkälainen perhe teillä on? 2 lasta ja 1 koira. Ja vaimo. Ja haluaisitteko te kertoa teidän perheestänne lisää? Ei. No, onko sinulla ollut mitään harrastuksia? Mä tykkään sienestä ja kalastaa silloin tällä. No, Matti, minkälaiset näyttää tulevaisuuden suunnitelmat? No, kai sitä pihviä vielä voisi käännellä ja sitten mennä eläkkeelle. Mistä ruoasta sinä pidät? Hampurilaisista. Ne on hyviä. Kiitos. Tässä kaikki tältä erää. Palataan asiaan ensi viikolla. Tervetuloa, hyvät katsojat, jälleen studiomme keskusteluohjelman pariin. Tämänpäiväinen vieraamme on kuuluisa pankkiryöstäjä, joka ei ole koskaan jäänyt kiinni ja tullut siis sitä kautta tunnetuksi. Tervetuloa studioon, Marko, nimi, ulkonäkö ja ääni muutettu. Herrasmies varas Marko, kiitos. Herrasmies varas Marko, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Miten te kiinnostuitte alun perin tästä alasta? No, kuule, rahan tienaaminen on ryöstämällä helvetin paljon helpompaa. No, hyvä on. Kuinka monta pankkia olette tähän mennessä ryöstäneet? Lopetettiin laskeminen 10 vuotta sitten. Eihän siinä ole mitään järkeä laskea, kun ei niistä jää kiinnikään. Hyvä on, siis useita satoja kuitenkin. No, luultavasti. Ja olette melko rikas. Kyllä, mutta se ei saa näkyä, sillä muuten verottaja voisi havaita rikkaini ja voisin jäädä sitä kautta kiinni. En aio toistaa alkapuolen virheitä. Mielenkiintoista. Mikä oli teidän viimeisin keikkanne? Kävimme ryöstämässä Sveitsin valtion pankki. Ette ole siis vieläkään jääneet kiinni. Mitä minä tässä tekisin, jos oikeussalissa pitäisi olla? Minun pitää kyllä räjäyttää tämä studio tämän jälkeen, sillä haluan tuhota kaikki mahdolliset todisteet täällä olostani suojellakseni omaa persoonaani. Kyllä, ymmärrän. Joten kiitos ja näkemiin.